Moikka. Mä olen tänään jotenkin tosi väsynyt. Se ehkä johtuu siitä, että tämän viikon aikana, viimeisen viikon aikana mä olen ollut yksin kotona. Mun kämppis on Tanskassa. Ja mä en ole nukkunut tarpeeksi. Mä en ole nukkunut tarpeeksi, vaan mä olen valvonut illalla ja lukenut uutisia koronaviruksesta. Ja mä pelkään, että mun lennot huhtikuussa perutaan. Ja mä vain odotan koko ajan, että milloin tulee joku sähköposti, jossa sanotaan, että mun lennot on peruttu. No, se siitä. Ootko sä koskaan ajatellut niinku verbityyppejä niinku tyyppi? Tyyppi, sehän tarkoittaa niinku henkilö, ihminen, like guy, tai jotain sellaista. Mä voin sanoa, että hei, tiedät sä Liisan? Liisa on yksi kiva tyyppi mun koulussa. Tai no siihen tuli joku yksi tyyppi, kun mä olin kahvilassa. Joku tyyppi tuli siihen puhumaan mulle. Tai no, mä näen yhden tyypin tänään. Mulla on treffit yhden tyypin kanssa vaikka. En tiedä. Mutta sitten mä mietin, että millaisia verbityypit ois, jos ne ois niinku ihmisiä. Tiedätkö? Se tuntuu, että tää on jotain, mitä tapahtuu, kun sä olet yksin kotona. Tai ehkä sä olet koronakaranteenissa. Ja sä alat miettiä, että verbityypit on ihmisiä. Että verbityypit on oikeita ihmisiä. Ja sun ystäviä. What the hell? Verbityyppi 1. Se on niinku semmonen asua, puhua, nukkua. Luulen, että se on tosi sellainen perustyyppi. Sellainen niin kuin crowd pleaser vähän. Sellainen kunnon kansalainen. Että se niin kuin yrittää näyttää, että joo, kaikki kunnossa. Ja sitten siellä on KPT, change. Tadaa! Verbityyppi 2. Siis musta tuntuu, että verbityyppi 2, se olisi tosi tällainen hedonistinen tyyppi, koska siellä on niinku syödä, juoda, naida. Tai ehkä verbityyppi 2 on niin kuin, siellä on tällaiset elämän perusasiat. Joo. No sitten on verbityyppi 3. Mä en tiedä, siellä on niinku mennä, tulla. Se on sellainen tyyppi, vähän semmoinen niinku tuuliviiri, että se ei oikein tiedä, mitä se haluaa elämältä. No joo, mutta on niinku myös eri päätteitä, niinku nä, mennä, tulla, lä, opiskella, jutella, keskustella, purra, mitä muuta. Ja sitten pestä, sta pääte myös. Täällä on myös toi KPT, mutta jos verbityyppi 1, siellä oli vahva infinitiivi ja vahva hän, vahva he ja muut persoonat heikot, minä,
heikko, sinä heikko, me ja te heikko, niin verbityyppi 3, siinä on päinvastoin. Eli infinitiivi on heikko, vaikka ajatella, siellä on yksi T, ajatella, ja sitten kaikki persoonat on vahvat. Minä ajattelen, sinä ajattelet, hän ajattelee, me ajattelemme, te ajattelette, he ajattelevat. 2 T:tä. Okei, verbityyppi 4. Mä luulen, että se on vähän semmonen Mr. International Love, koska siellä on niin kuin, yleensä jos tulee joku uusi verbi tai joku lainaverbi suomen kieleen, niin kuin googlata tai bailata tai en mä tiedä, verkata, blogata, vlogata, niin ne ovat verbityyppi 4. Ja sitten toisaalta siellä on tällaisia haluta, pelata, hyviä perusverbejä. Eli mä luulen, että verbityyppi 4 on sellainen kotoisin jostain maaseudulta, mutta sitten hänestä on tullut tällainen kansainvälinen city boy. Joo. Ja sitten on verbityyppi 5. Verbityyppi 5 on tarvita. Ja tämä kuvaa mun mielestä hyvin verbityyppiä 5. Eli kaikkien ainoa esimerkki on tarvita. Vaikka siellä olisi myös vaikka punnita, valita, harkita, mutta aina kaikki sanoo tarvita. Eli se on vähän sellainen tyyppi, joka niin kuin, jos joku kysyy, hei millainen se on? No se on sellainen mukava, sillä on silmälasit. Et kaikki osaa sanoa vaan niin kuin yhden helvetin asian, ja se on tarvita. Aina vain yksi esimerkki. Okei. Sitten on vielä verbityyppi 6. Ja se on vähän sellainen, että jos sä olet ihastunut ja sitten sä saat tietää, että sillä henkilöllä on tyttöystävä tai poikaystävä, että se seurustelee. Ja sä oot silleen, että ei vittu. Että se on niinku sellainen tyyppi, että sä et edes tiennyt, että se on olemassa. Nice. Toisaalta sitä harvoin näkee. Sellainen on vaikka toi Tarjeta. Kiitos kun katsoit mun videon ja nähdään taas. Moi moi!